Mitäs kuuluu? Aurinko on pari kertaa noussut nyt tiistain jälkeen jo, että miltä maailma näyttää? Onko se noussut? On se noussut joo, mutta ei tietysti kovin helppoa. Ja vielä pakko sen verran sano ilkeästi, että kun tulee tänne, niin katsoo älyttömän hyvän shown tuossa suomalaisesta urheilusta ja menestystä ja muista, niin mä en nähnyt sekuntikaan futista siinä. Ja tätä peliä pelataan kuitenkin muutamassa maassa maailmassa ja meillä on ollut litmaisia hyypiöitä, että mä olisin tuohon pätkään nähdä myös jalkapallo. Että se ei ainakaan fiilistä nostanut, mutta se kritiikistä. En mä tiedä, olen kävin Saarassa äsken katsomassa meidän pikkupankin peli Tampereen Ilvestä vastaan ja näin moni hyviä juttuja. Ja luotan siihen, että vaan niin kuin aamusta iltaan parempaa jälkeä tekemällä meillä on tässä pelissä vielä jonain kauniina päivänä mahiksi, mutta ei ehkä helpon aikalla jalkapallovalmentaja. Mä oikeastaan silloin joku pelasi, niin myös valmensin. Kaikki valmentajat ei tykännyt siitä, mutta aika usein kommentoin sitä meidän valmentajan tekemistä ja väli liian kriittisesti varmaan ja joudu hankaluuksiin, mutta toisaalta niin pää oli semmoinen, että se koko ajan niin ajateli, että miksi me tehdään näin ja mitä voisi tehdä paremmin ja koen, että on järkevää myös sanoa se. Mutta muutamia semmoisia isoja vaikuttajia, valmentajia, jotka tuli mun niin peliuralla sopivaan saumaan, että mä olin vähän yli 20, meidän nykyinen urheilijoittaja Tuomas Arnio tuli sattumat mun valmentajaksi ja se ehkä avasi mun silmät, että kuinka kiehtova tämä valmennuksen maailma hyppäsi oikeastaan samaan aikaan saman tien sisään sen, mitä pelin pelaamista kerkesi, oli mukana myös valmennuksessa. Sä teet töitä lasten ja nuorten kanssa tällä hetkellä tiiviisti, mikä on kohtalaisen poikkeavaa vielä tässä valmentajakentässä. Minkälaisena näet suomalaisen lasten ja nuorten urheilun tilanne? Mitkä on ne asiat, että mitä pitäisi suomalaisessa junioriurheilussa tehdä niin, että nämä nyt juniorina olevat sitten olisi aikuisiässä, niin lähellä kansainvälistä huippua tai kansainvälisellä huipulla? Joo, varmaan siinä on lajien välisiä eroja paljon, mutta mä uskon, että aika monessa lajissa on sama tilanne kuin meillä jalkapallossa, että meillä on oikeasti hyviä, äärimmäisen hyviä nuorten, lasten ja nuorten valmentajia, mutta heitä on aivan liian vähän. Ja aivan liian harva pystyy tekemään niin kuin ammatikseen tätä juttua. Ja mun mielestä meillä ei ole mitään muuta saumaa tässä nykyisessä kilpailussa. Me ajatellaan meidän kansallisia kilpailuita, niin kun saada näitä kavereita enemmän mukaan, jotka pystyy niin kuin panostamaan siihen aamusta iltaan. Ja koska meillä on paljon tyyppejä, jotka osaa ja haluaisi, mutta ei voi. Ja tästä tulee aina siihen, että ajattelee oma posti niin valmennusjohtajana, että kuinka paljon voi vaatia valmentajalta, jotka tekee sen 8 tuntia päivässä hommia, 3 pientä lasta himassa ja muuta, niin mihin sä voit niin kuin vetää sen rajan näiden kanssa. Ihan sama kuin valmentajat miettii, että kuinka paljon voi vaatia urheilijoilta, niin tässä on ihan sama asia. Ja meidän pitää pystyä mun mielestä niin kuin nostamaan järkevästi määriä, jolloin tullaan tähän aamuharjoittelun merkitykseen. Et jos sitten me tullaan aika isoihin asioihin, koska mun mielestä tämä suomalainen järjestelmä tällä hetkellä ei kovasti tue niin kuin yhteiskunta, esimerkiksi meidän niin kuin yläaste- ja alaisteikäisten poikien ja tyttöjen semmoista niin kuin kunnianhimoista aamuharjoittelua, mikä tähtää jo jonnekin. Ja mä uskon, että siihen tarvitaan niin kuin isoja rakenteellisia muutoksia. Ja näitä tietysti niin kuin suomalainen jalkapallo miettii, mutta varmaan niin kuin laajemminkin koko urheilukartta täällä näin. Se on iso juttu. Tuossa oli hyvä toi monta tosiaan tärkeää juttua tuossa. Tämä valmentajan niin kuin rekrytointi on yksi juttu, että meillä on kuitenkin päässyt, ainakin omassa lajissa, päässyt kursseille melko helposti ja vielä helpommin kursseita läpi. Ja mun mielestä sillä on semmoisella niin kuin paperilla oikeastaan mitään arvoa, jos kaikki tulee se niin kuin todistus mukana läpi. Ja meidän pitää niin kuin löytää vain niitä oikeita tyyppejä, koska tämä on kuitenkin persoonakysymys. Että meillä on niin kuin semmoisia kavereita, jotka sä näet niin kuin minuutissa, että tuossa on oikea tyyppi. Ja sen jälkeen sä voit ruveta laittamaan siihen kaiken sun avun ja tuen, mitä sä voit ikinä antaa, jotta siitä tulee hyvä valmentaja. Joukkuelajeissa on usein nousee kysymys esille, että yksilö versus joukkue. Miten sä näet yksilön harjoituttamisen osana joukkuetta tai ylipäätään tämän koko maailman? Joo, se on varmaan näin, ehdottomasti näin. Ja totta kai se yksilö on meilläkin mun mielestä sen pelin keskiössä. Joukkue on tosi tärkeä yksikkö. Et ilman joukkuetta me ei tietysti nämä yksilöt ei pääse koskaan esiin. Joukkueen pitää olla riittävän vahva, jotta myös ne parhaat yksilöt niin kuin voi saavuttaa niin kuin oman huipputason. Kyllä mä oon tavallaan myös, ja oon ääneen sanonut sen, että oon mä joskus katselen sellaisille yksilölajien valmentajille, jotka voi, nyt ajatellaan siis oikeasti urheilua tai huippu-urheilua, ja jotka voi olla todella vaativia, ja voi aidosti kertoa ja pitää sen urheilijan niin kuin siltä vaan näpeissään, ja kriteerit riittävän korkealla, koska sanotaan taitoluistelu, aikoinaan alppihiihto meillä, niin tarvittiin muutama huippuesimerkki, ja koko niin kuin laji otti tämmöisen nosteen. Ja yhtäkkiä me oltiin alppimaan suurin piirtein tämä taitoluistelu, sehän niin kuin Euroopan mahteja, jopa maailmassa. Ja meillä jalkapallossa kuitenkin ramiteita jääkiekosta, me tarvitaan se joukkueellinen pelaaja kentälle, me ei voida pelaa vajaalla. Jos mä ajattelen meidän niin kuin lasten urheilu, nuorten urheilu, meillä ei kuitenkaan ole semmoisia
sydämessä futikselle menettäneitä huipputyyppejä niin paljon, että voitaisiin pelkästään mennä heidän ehdolla. Ja silloin me joudutaan tekemään jonkun verran kompromissia. Kaikki kompromissit huipparun näkökulmasta ei ole kovin hyviä. Ja meillä on hirveästi tekemistä. Olemme mistä tahansa kiertänyt Euroopassa huippuseurassa, niin meidän seuran parhaat, 2-3 parasta yksilöä per rikolla, joka mahtuu mukaan melkein paikkaan kuin paikkaan. Ainakin joukkueeseen. Mutta sitten taas meidän joukkueen sen toinen pää, niin siinä on merkittävä ero semmoisiin keskisuuriin joukkueisiin, sveitsiläisiin, tämmöisiin maihin jo. Ja siinä on ehkä se meidän yksi iso ongelma. Meidän pitää sen takia tämä valmentajan työ, jotta me saadaan niin kuin entistä enemmän motivoituneita, liikunnallisesti lahjakkaita lapsia mukaan meidän peliin, niin se korostaa tätä lasten valmentajan merkitystä, että sä osaat sytyttää sen ilon, sen rakkauden poltteen siihen peliin. Silloin me saadaan lisää niin kuin potentiaalisia pelaajia ja voidaan taas nostaa meidän niin kuin rimaa jo sen verran, että me saadaan niin kuin aikaisessa vaiheessa jo niin kuin riittävän laadukasta toimintaa kaikille. Ja totta kai meillä on futiksi erilaisia seuroja, jotka profiloituu eri tavalla. Pitäisi profiloitua vieläkin selkeämmin, että määritellään, ketkä on huippuseuroja, ketkä tekee sitä niin kuin enemmän ruohonjuuritasolla. Se on selvä. Ja kyllä meidän tehtävä on vähintään huolehtia niistä parasta pelaajista. Koska sitten taas ilman niitä, niin tämä futis tässä maassa ei koskaan mene riittävästi eteenpäin. Ja sanon vielä sen, että niin kuin Jarmo puhui tuossa, että meidän pitää ymmärtää urheilua, niin tämä kansallisuus on iso asia. Myös lasten maailmassa. Että jos me ei tiedetä sitä, missä menee Euroopan parhaat, mitä ne osaa 10-vuotiaana, niin ei meillä ole mitään ymmärrystä Suomessakaan. Ja tämä on onneksi pikkasen kehittynyt. Henkilökohtainen näky tulevaisuudesta urheilun parissa. No, me koen jotenkin, että on semmoisessa niin tienristeyksessä, missä on aika monta vaihtoehtoa. Jatka tätä nykyistä hommaa, joka ei ole päivän tai vuoden tai kahden juttu. Et jos haluaa oikeasti muokata ison seuran rakenteet semmoisen, tukea tätä pelaajan polkua ja yksilöllistä valmennusta ja niin poispäin, niin siinä on niin paljon asiaa, että se vaatii vuosia, jotta jäisi jonkunnäköinen pysyvä niin kuin, ikään kuin tavara jälki omasta työstä ja sitten, että se olisi riittävän vahva, että se kantaa. Olisi sitten itse tai kuka muu tahansa missään, että se on tietysti iso vaihtoehto. Sitten tietysti kyllä mä kaipaan sinne miestenkin maailmaan, jossa sillä tuloksella on ehkä isompi merkitys kuin täällä, missä mä nyt oon. Tai sanotaan, että tulos on vähän eri asia. Kyllä niin kuin sillä tavalla on kova polte sinnekin, mutta tietää, että ei ole enää ihan niin nuoret, kovin kauan niin kuin titulata näitä nuoret tai nuorekas valmentaa. Tässä on kohta 40 ja vuodet vieri. Sitten on se, että kun puhutaan niin kuin ulkomaille menemisestä, niin meillä on ihan liian vähän suomalaisia valmentajia jalkapallossa ja monessa muussakin laissa on päässyt eteenpäin täältä pois keräämään tietoa. Meillä on aika paljon kontakteja, jonkun organisaation nuorten valmennuksen kautta voisi löytyä semmoisia mahiksia. Pitäisi pakata perheen mukaan ja ottaa ja lähteä. Se on tietysti aika iso ratkaisu, mutta sitäkin miettii. Ja sitten ehkä viimeisenä on semmoinen, että niin kuin tuossa otin Rami Summasen kirjan tänne mukaan, mikä loistava valmennuskirja monen vuoden takaa, niin pitäisi päästä itsekin taas kirjaamaan näitä omia kokemuksia. Hyviä ja huonoja tekemisiä, kokemuksia, oppeja, mitä on saanut ja mitä on kuullut ja nähnyt läheltä. Että pitäisi laittaa ne paperille ja saada sitten ehkä semmoinen valmennuskirja myös muille luettavaksi. Tässä on aika monta vaihtoehtoa. Tämä on iso juttu ja meillä on monesti ikään kuin tuommoinen välttämättömyys tai pakon kautta on sitten jotkut valmentajat ottanut tämmöisiä vuoden breikkejä ja niin kuin saanut vähän happea siitä niin kuin kovimmasta sykkeestä, ollut sen verran ehkä taateli taskussa, se on ollut hyvä peste, että on voinut niin kuin olla vuoden sivussa ja kiertää katsomassa vaikka ihan kaikessa rauhassa tuttujen valmentajan työtä Suomessa tai ulkomailla ja sillä tavalla niin kuin vahvistaa sen omaa osaamispankkia jatkuvasti, mutta samalla alas siitä niin kuin kiihkeämmästä sykkeestä veke, jolloin sä tulet ikään kuin valmiimpana takaisin, mutta totta kai se olisi just näin, että jos sulla on se paikka olemassa, tämä tehdäänkin niin tietoisesti, niin silloin se on aivan eri juttu, koska nyt monet valmentajat tappelee työpaikasta, siis niin kuin valmentaa niin kuin siitä omasta duunistaan ja ikään kuin myös niin kuin elintasosta ja kaikesta. Ja se on totta kai, se myös määrittää niitä ratkaisuja, mitä tehdään. Silloin se ei välttämättä ratkaistu kovin pitkäjänteisiä, kauaskatsoisia. Ainakin se vaatii älyttömästi rohkeutta coachilta.